Yksi vatsalihasten tehtävistä on tuottaa staattista hallintaa ja sitä voidaan treenata hyvin lankkupidolla. Ja perinteiseen lankkupitoon saa hieman lisää haastetta sillä, että tekee tämän lankun jumppapallon päällä. Ja se mikä tästä tekee erityisen haastavan on se, että kun tuota palloa lähtee käsillä liikuttamaan tuossa vartalon alla eri suuntiin, niin silloin tarvii entistä enemmän hallintaa sieltä keskivartalosta. Ja mitä kauempana pallo on vartalosta, niin sitä haastavampi liike. Sitten tässä on vastaavanlainen idea tässä posupallon päällä, eli lähdetään kallistelemaan vaaratalo eri suuntiin, jolloin vaaditaan taas keskivartalosta hallintaa. Ei päästetä selkää notkolle, selkä pysyy suorana ja vatsalihaksissa jännitys. Laita tämmöiset testiin ja muistahan laittaa myös kanavani seurantaan. Kiitoksia.